jääkiekkoekspertti.com. Tervetuloa Jääkiekkoekspertin NHL-podcastin pariin. Ja tällä kertaa mennään taas sillä vanhalla kaavalla, eli isäntänä toimin minä, Ollonqvistin Marko ja Sileni Juuso Hämeenlinnan päästä liittyy Skypella mukaan. Morjesta Juuso. Morjes. Mitäs Hämeenlinna kuuluu? Edelleen synkkää ja ei oikein mitään tapahtumia ja niin, eli samaa vanhaa. Jos mä kysyn seuraavat 3 kuukautta tätä sulta, niin vastaus on aina sama. Vastauksena tulee luultavasti olemaan sama. Että aurinko on näkynyt viimeksi, en edes muista. No niin. No, sanotaan samat sanat, ei Turussakaan yhtään sen paremmin. Mutta hei, mä haluan ihan heti tähän alkuun tarttua yhteen mieheen, joka on aika lailla tällä kaudella ollut ylitse muiden, eli Patrick Kanein 21 ottelun pisteputki tällä hetkellä. Mitäs, Juuso, mietteitä tästä? Olen oikeastaan aika sanaton. Mun mielestä tällä hetkellä Patrick Kane on kenties NHL:n ja maailman paras jääkiekkoilija. Että se, kun puhutaan, että hän on tehnyt pisteitä 17. lokakuuta lähtien ja nyt edetään jo joulukuun alkua, niin kyllähän se puhuu omaa kieltään. Että siis Patrick Kanein pelaamista on aina ollut ilo seurata. On todella viihdyttävä pelaaja, mutta tällä hetkellä se tehokkuus Kanein suhteen se on aivan uskomaton. Joo, siis mä luulen, että niin kun, jos mennään Kanein niin siviilipuolen asiaan, niin mä luulen, että tavallaan siviilipuoli on koulinut sitä. Onhan se aina ollut sellainen niin kuin huolettoman oloinen tyyppi, mutta se, että niin kuin mietitään viime kesää, niin ei varmasti ollut helppo, mutta jotenkin vaikuttaa siis niin kuin persoonana ja myöskin se näkyy kaukalossa siltä, että ei turhaa asioissa stressaile. Eli oli nyt just tuossa sanonutkin, kun Bobby Hullin ennätystä sivus, eli Chicago Blackhawksin sisäistä ennätystä, niin oli sanonut, että ei hirveästi mietiskele mitään, että nauttii vaan pelaamista. Että totta kai oli hienoa sivuta tätä ennätystä, mutta siis haluaa vaan pelata lätkää. Ja mun mielestä toi on hienoa ja se näkyy täysin sen pelaamisessa tällä hetkellä. On siis tämä koko kesän ikävä tapahtumasarja on luonut musta jopa, tai mulle vähän uuden kuvan Kaneista, koska en ole niinku just sen Kanein elämäntyylin oikeastaan, mikä on noussut otsikoihin, niin sen vuoksi en ole niinku tykännyt. Mutta nyt tämän ikävän tapahtuman vuoksi, niin mitä sanoitkin, niin Kane on sellainen pelaaja, että hän vaan pelaa. Hän ei murehdi liikoja, hän vaan pelaa. Ja se on mun mielestä niin kuin Se on niin kuin mun mielestä kaikista hienoin jääkiekkoilijan ominaisuus, mitä voi olla. Ja jos mun olisi ennen kauden alkua pitänyt lähteä veikkaamaan, että miten käy Kane, niin mä olisin veikannut aivan päinvastaista. Joo, siis se oli niin kuin hyvin kaksipiippunen juttu, että se joko menee, siis tavallaan se oli tiedossa, että jompaan kumpaan suuntaan se lähtee. Ja onneksi meni näin päin. Kesähommakin ratkesi sitten tosiaan, että ei mitään seuraamuksia ollut ja ilmeisesti mitään ei ollut tosiaan tapahtunutkaan, niin ehkä se ei sitten Kanein ole liikaa vaikuttanut, mutta varmasti kuitenkin niin kuin tuonut lisää kypsyyttä ihmisenä ja se näkyy tällä hetkellä sitten tuolla kaukalossakin. Kyllä ja itse asiassa pakko korjata tähän väliin vielä, että siellähän on tämä kyseinen nainen palkannut tällaisiin asioihin erikoistuneen asianajaja, että katsotaan nyt vielä mitä tulee tapahtumaan, mutta tosiaan syytteitä ei tullut. Mutta siis mulle ei käynyt mielessäkään, että Kane lähtisi tällaiseen liitoon ton kesän jälkeen ja ton syksyn jälkeen, mikä hän on ollut, että varmasti rankkaa, että tämä on tullut mulle täysin puskista, mutta tämä on positiivinen yllätys. Joo, mä itse asiassa sen verran sanon kanssa tuohon, että mä ton koko Kane hässäkän aivan niiden ensimmäisten uutisten jälkeen, niin kuin sunkin kanssa taisi tuossa kesällä olla juttua, niin aika lailla niin kuin sivuutin ja sen takia mulla ei ollutkaan mitään kärryä tästä, että tämä nainen nyt vielä jollain tasolla yrittää sitä asiaa viedä eteenpäin, mutta ei keskitytä siihen. Palataan vähän tilastoihin, eli tässä kun Kanein tilastoja kattelin, niin on siis tällä kaudella tehnyt 41 tehopistettä, ja uskomattominta tässä on se, että Chicago Blackhawks on tehnyt 71 maalia koko kaudella. Eli lyhyellä matikka päällä, 60% maaleissa mukana. Siis se on jotain ihan käsittämätöntä, ja mä en tiedä mitä tällä hetkellä Blackhawksille tapahtuisi, jos Patrick Kaneillä menisi vaikka solisluu nyt tässä ajankohdassa. Kyllä, siis ei mennä sen tarkemmin vielä Chicago Blackhawksiin tässä lähetyksessäkään, mutta tämä asia kertoo niin Patrick Kaneista kuin Chicago Blackhawksista, että tällä hetkellä Chicago Blackhawksin kokonaisvaltainen pelaaminen ei ole kauhean vahvalla tasolla, mutta heidän onnekseen Patrick Kane on löytänyt itsestään vieläkin suuremman vaihteen. Joo, siis on kyllä, ja sen verran mitä on Kanein pelejä tullut katsottua, niin on kyllä huikeeta seurata. Ja täytyy sanoa, että niin kuin Artemi Panarin, joka on ison osan kaudesta siinä vieressä viilettänyt, niin en olisi kyllä uskonut, että tämä kaksikko saisi niin kuin, mä en uskonut missään vaiheessa, että ne istuisi samaan ketjuun. Siis no ehkä jopa vähän samantyyppisiä pelaajia, niin, tykkää pitää kiekkoa vielä. Joo, mä yhdyn tuohon kyllä. Että se näytti, niin kuin, siis siitä moni spekuloi justiin sitä, että mihinkä Panari laitetaan, ja meilläkin niin kuin, johonkin tähän uutiseen liittyen, mitä ollaan kirjoiteltu tuossa kesällä
Kaneen liittyen, eli Panarinin NHL-siirtoon liittyen, niin jotkut lukijat siellä heitti tätä Kane-Panarin yhdistelmää, ja itse ajattelin kyllä sen ehdottomasti niin, että ei, mutta näköjään sitten kaksi tollaista niin kuin samankaltaista pelaajaa, niin voi pelata samassa ketjussa ja tehdä noin tuhosaa jälkeen. Kyllä siis Patrick Kanen itseluottamus tällä hetkellä kentällä, siis mä en pysty kuvittelemaan, että se voisi enää mennä ylemmäs, mutta jotenkin tuntuu, että se menee paremmaksi ja paremmaksi koko ajan tällä hetkellä. Että tosi mielenkiintoista nähdä, että kuinka pitkään tämä pisteputki vielä jatkuu, koska nykypäivän NHL:ssä, missä maalejakaan ei synny enää niin liukuhinnalta mitä ennen, niin siis tällainen 21 ottelu on aivan käsittämätön määrä. Siis Wayne Gretzkyn ennätykseen on aika paljon vielä matkaa, mutta niin kuin sanoit tuossa, niin puhutaan vähän eri aikakausista jääkiekossa. Eli mä sanoisin, että Kane ei oikeasti tämän ennätyksensä kanssa niin ole kovinkaan kaukana tavallaan sitä Gretzkyn ennätyksestä. Ei, joo, jos asiat suhteuttaa, niin nyt ollaan ison äärellä ihan oikeasti. Mä olen täysin samaa mieltä. Koska siis ne maalimäärät, mitä ne oli silloin 80-luvulla ja 90-luvun, no oikeastaan koko 90-luvulla, niin nehän oli ihan eri sfääreissä kuin tällä hetkellä. Eli siis puhutaan todella isosta jutusta. Kyllä. Mutta ei, me saatiin iloksemme tuossa heti viime lähetyksen julkaisun jälkeen, niin saatiin palautetta kautta siis aihe-ehdotus lukijalta. Ja aihe-ehdotuksena oli Chicago Blackhawksin maalivahtitilanne ja Corey Crawford. Corey Crawford on maalivahti, joka ei kuulu ihan siihen kirkkaimpaan eliittiin monenkaan mielestä NHL:ssä ja jakaa aika vahvasti mielipiteet kahtia. Mun mielestä on pirun hienoa. Mä lähden tästä näkökulmasta nyt liikenteeseen, että Antti Raanta lähti pois, koska Chicago Blackhawksissa musta tuntuu, että Crawford pelaa just niin paljon kuin se haluaa. Ja siihen on tasan yksi syy, ne on ne sormukset siinä sormessa, että mä en ole ikinä pitänyt, enkä tule ikinä luultavasti pitämään Corey Crawfordia eliittitason maalivahtina. Että on hyvä, mutta ei erinomainen. Ja Crawford on hyötynyt viime kausina ihan älyttömän paljon Chicago Blackhawksin loistavasta puolustuksesta ja sitä viisikkopelaamisesta. Ja siis pääkoppa on kunnossa. Siis taidot mun mielestä ei ole NHL:n eliittiä, mutta torjuu ne kiekot tärkeissä paikoissa. Joo, ja siis niin kauan kuin tosiaan nämä sormukset tässä sormessa kiiluu ja ne ei sitten tule mihinkään lähtemään, niin siis Crawfordin täytyy sukeltaa todella pahasti, että se menettää ton Blackhawksin ykkösveskarin asema. Ja mun käy tällä hetkellä Darlingia tietyllä tapaa sääliksi, koska ei tule pelaamaan. Ei tule pelaamaan paljon runkosarjassa ja pudotuspeleissä, niin jos tulee otteluita tilille, niin se on aikamoinen ihme. Toki Quenneville on tunnettu siitä valmentajana, että niin kun esimerkiksi ensimmäisen kierroksen pudotuspelisarjoissa, jos tarvitaan jotain momentum changeria, niin saattaa siinä vaiheessa lähteä veskaria vaihtaa, niin kuin esimerkiksi viime vuonna kävi. Mutta kyllä niin kun Rannan puolesta on edelleenkin iloinen. Ja onhan toi, niin kun, jos katsotaan Crawfordin niin sopimustilannetta, niin mun mielestä hirveän ylipalkattu veskari. Ikinähän sä et tietenkään voi niitä voitettuja Stanley Cupia väheksyä siinä, mutta 6 miljoonaa kaudesta keskiarvolta, eli siinä on herrasmiehen cap hit, ja vuoteen 2020 mennään tällä kaavalla, niin väittäisin, että Blackhawks tulee jossain vaiheessa olemaan todella isoissa ongelmissa tämän cap hitin kanssa. Siis 6 miljoonaa dollaria kaudessa, moni ei tästä tykkää, kun mä sanon, mutta 6 miljoonaa dollaria kaudessa on ihan kenelle tahansa veräjävartijalle mun mielestä pikkusen on liikaa. Ja varsinkin, kun puhutaan Corey Crawfordista. Tämä on mun jyrkkä mielipide. Mun mielestä siis maalivahdille 6 miljoonaa on vaan todella paljon. No nyt lähdetään semmoiseen aihealueeseen, että mä oon kohtuullisen jyrkästi tosta eri mieltä. Eli kun puhutaan ihan huippuveskareista, niin kyllä ne mun mielestä ansaitsee sen saman palkan, mitä pelaajakin. Mutta tästä saatiin kyllä ihan niin kuin mielenkiintoinen idea jotakin seuraavaa lähetystä varten, että voidaan ottaa pieni suullinen taistelu, että keskustella vähän aiheesta enemmän. Joo, mä en lähde tähän nyt enempää. Me voidaan kyllä keskustella jatkossa tästä, mutta olen vähän jyrkästi tätä mieltä. Mutta jos palataan Crawfordiin, niin ihan ilman muuta 6 miljoonaa totta kai luonnollisesti mun mielestä hänelle liikaa. On. Ja se, kun vertaillaan Crawfordia ja Darlingin statseja tällä kerralla, varsinkin pelattuja otteluita, niin Crawford on aloittanut sen 20 ottelua, Darlingin 6. Ja kun katsoo, että sillä Blackhawksilla nyt ei ihan niin mahtavasti ole mennyt tällä hetkellä, niin miksi sitä momentum changeria voisi hakea nyt ja antaa Darlingille enemmän peliaikaa. Mutta kuten sanoit, niin ne sormukset painaa siinä sormessa pikkusen liikaa ja se asia ei tule siitä mihinkään muuttumaan, ellei tule oikeasti tosi syvää sukellusta. Jääkiekkoekspertti.com. Suomalaisittain tuli tuossa vähän ikäviä uutisia nyt Detroitin suunnalta, eli aiemmin tuossa jouduttiin Markus Hännikäisen 2-kuukautisesta poissaolojaksosta kuulemaan, ja nyt sitten on
Detroit Red Wingsia edustavan Teemu Pulkkinen samassa tilanteessa. Joo, Pulkkiselle totta kai harmin paikka. 6-8 viikkoa nyt olkapäävamman vuoksi sivussa. Se siis Pulkkisen pelaaminen tällä kaudella on ollut tosi ailahtelevaa. Et välillä on osunut, välillä on tullut 2 maalia per ottelu, mutta sitten taas on tullut pitkiä jaksoja, kun niitä pisteitä ei ole syntynyt. On kuitenkin saanut pelata loistavien jätkien kanssa. Juuri ennen loukkaantumista tuli sitten pientä herättelyä, että Pulkkinen joutui sitten katsomaan ja pelasi välillä sitten ihan 4-ketjussa asti, mutta sai nyt sitten mahdollisuuden tuohon Arizona-peliin jälleen pääsi siihen Datsukin vierelle. Pelasi ainoastaan se reilu 2 minuuttia ja nyt sitten pitkä loukkaantuminen tai sairausloma eessä, niin en tiedä sitten pääseekö Pulkkinen vähän jopa henkistä puolta paranteleen tuossa vaiheessa, koska vaikeaa se on ollut. Joo, siis olkapää tosiaan meni sijoiltaan siinä tilanteessa ja se on aina vähän kaksipiippunen. Tietenkin loukkaantuminen on tosi ikävä, mutta se, että jos sulla on ollut vähän vaikeaa, vähän hankalaa, niin sen voi kääntää positiiviseksi. Se on hyvin paljon niin kuin yksilöstä itsestään kiinni, että miten siihen suhtautuu. Tietenkin alku menee varmasti siinä niin kuin, vittunnuksissa, mutta eiköhän se siitä niin kuin pikkuhiljaa sitten, kun aletaan kuntouttaa ja pääsee seurailemaan siinä pelejä ja miettii asioita rauhassa, niin se voi hyvinkin olla, että se kääntyy myöskin vähän niin kuin sinne positiiviseen suuntaan. Mutta tuon niin kuin Pulkkisen kohdalla mua harmittaa tosi paljon nyt se, että siis tietenkin se on positiivinen asia, että ei oikein voida enää AHL lähettää. Eli on tämä waivers-ongelma siinä edessä, jos AHL lähetään ja se on ihan satavarma juttu, että sieltä Pulkkinen pois poimittaisi. Mutta se, että kun Pulkkisen itseluottamus on ollut vähän kateissa, niin mä olisin niin halunnut nähdä sen, että olisi esimerkiksi 5 ottelun pätkän käynyt Rapids Griffinsissä vetämässä AHL:ssä ja sitten tullut mahdollisesti uutena kaverina ylös takaisin. Kyllä, ja jos mennään Pulkkisen pelaamiseen tällä kaudella, niin siis mitä Jeff Blashill, Red Wingsin päävalmentajakin sanoi, että 5-5 pelaamisessa on ollut ihan ok, että vaikka niitä tehoja on tullut ihan niin toivotun lailla, niin kuitenkin tuo energiaa aina kentälle, on tosi työteliäs kaveri. Mutta Pulkkisen vahvuushan kaikki tietää lämäri, ihan älytön lämäri, jopa Pohjois-Amerikan mittarilla. Hänet siellä tunnetaan eritoten juurikin tästä vahvuudesta. On päässyt käyttämään tai päässyt pelaamaan ylivoimaa ihan mukavalla tavalla tällä kaudella hyvien kavereiden kanssa, on laukonut paljon ylivoimalla, mutta tällä hetkellä ainoastaan 1 ylivoimamaali tehtynä. Ja se on suurin ongelma, mikä Pulkkisella tällä hetkellä on, että hakee hanakasti ratkaisua. On oikeastaan Red Wingsin ainoa sellainen pelaaja ylivoimalla, joka hakee ratkaisua jopa vähän heikommasta paikasta. Mutta mä en tiedä sitten, siis pelitaidosta se ei ole kiinni, että onko se sitten niin kuin henkinen puoli vai mikä se on, mikä siellä painaa. Mutta mun mielestä jos Pulkkinen asennoituu tähän pitkään sairauslomaan oikein, palaa sitten aikanaan niin kuin hyvällä tasolla, tekee paljon töitä, saa pelituntuman takaisin, niin mun mielestä tämä jopa voi olla positiivinen asia. Vähän hölmösti sanottu, mutta tätä mieltä mä olen. Joo, siis mä luulen, että Pulkkisen kohdalla on tavallaan näiden niin kuin pelillisten ongelmien suhteen kiinni siitä homma lähinnä, että se itsari ei ole ihan kohdillaan. Koska jos sä oot, niin kuin Pulkkinen on, se on ihan täysin puhdas maalintekijä. Ja jos sulla on itsarissa vähänkään pientä säröä, niin se muuttuu heti paljon vaikeammaksi se maalinteko. Ja Pulkkinen on, niin kun mua harmittaa tavallaan siinä suunnattomasti se Pulkkisen pelaamisessa tällä hetkellä, ja mitä tuosta ylivoimastakin puhuit, niin se, että siitähän saisi ihan täysin semmoisen Teemu Selännen kautta Aleksander Ovechkin-maisen aseen siihen YV:seen, siihen P-pisteen tuntumaan ja pystyisi siitä ykköseltä laittamaan kiekkoa pussiin, mutta tällä hetkellä nyt ei ole vielä vaan mennyt. Toisaalta sitten taas se, että niin kun 1 ylivoimaosuma, muuten sitten tällä kaudella 6 maalia on Red Wingsin 5. tehokkain maalintekijä, niin en mä nyt niin kuin ihan täysin tuomitsisikaan tätä alkukautta, että 24 matsia kokonaisuudessaan 11 pojoa, eli melkein niin kuin joka toisessa matsissa pisteillä. Peliaikaa kuitenkin keskiarvolta vai vähän yli se 12 minuuttia, niin ei se niinku, mun mielestä niinku Pulkkisen suuntaan on sekä Suomessa että Pohjois-Amerikassa ladattu vähän liian suuret odotusarvot tässä vaiheessa. Tämä on kuitenkin niinku ensimmäinen kausi, jonka pääsi aloittamaan ylhäällä, niin se ottaa 100 varmasti aikansa. On, ja siis se ylivoimapelaaminen, mitä Pulkkinen, minkälaisia ratkaisuja tähän hakee, niin nehän on ihan hyviä. Mutta siis osumatarkkuus tällä hetkellä, se on aivan umpisurkea. Et siitä voidaan lähteä parantamaan. Et se on toki vähän vaikea reenata nyt rikkinäisellä olkapäällä osumatarkkuutta. Mutta siis joo, olen samaa mieltä. Ja samaa mieltä oli myös Jeff Blashill. Hän toki herätteli, otti Pulkkisen katsomoon terveenä ja pisti vähän nelosketjua pelaamaan. Mutta
ei se pelaaminen niin kuin mitään umpisurkeita ollut. Joo, ja siis tästä osumatarkkuudesta puheen ollen, niin mulle tulee erehdyttävästi ja valitettavasti tällä hetkellä mieleen Sami Salo, joka olisi lämärillään voinut rikkoa useammankin tai hajottaa useammankin maalikehikon tai maaliverkon, mutta tyytyi lähinnä niihin pleksien paukutteluun, että niitä menikin sitten uran aikana. Muistaakseni jokunen NHL-rikki taitaa edelleen ainoa pelaaja olla, joka on pystynyt siihen. Mutta siis joo, se osumatarkkuus on semmoinen, minkä pitäisi parantua. NHL Without a Mapissähän oli tässä Summer Campissa, niin oli osumatarkkuuteen liittyvä kilpailu, ja ajattelin, että se olisi ihan täysin pulkkisen heiniä ollut, mutta ei ollut niin vahva kuin oletin, eli nyt niin kuin vähän tämä sama ongelma näkyy tällä hetkellä tuolla isommassa maailmassa. Se on asia, mikä pitäisi saada kohdilleen, mutta kyllä mä sitten taas sanon, että jos sun pitää niin kuin saada lämäriä voimakkaammaksi tai sitten sitä pitää saada tarkemmaksi, niin tämä jälkimmäinen vaihtoehto on niistä se helpompi. Kyllä. Tammikuun lopullahan Pulkkinen pääsee viimeistään palaamaan toivottavasti, niin jälleen sitten seurataan silmäkovana, että mihin tämä Holy Slapper oikein kykenee. Joo, ja siis mielenkiintoista nyt sitten nähdä, että miten tämä Red Wingsin hyökkäysketjutilanne tästä asettuu, että myöskin Drew Miller tuossa samanaikaisesti Pulkkisen kanssa sivuun ja suurin piirtein saman ajankin, niin jännä nähdä sitten, että mitä tapahtuu sen jälkeen, kun jätkät palaa takaisin. Jääkiekkoekspertti.com. Nyt on sitten perinteisen joukkueanalyysin aika. Ja kyseinen joukkue on siis Dallas Stars, ja jos nyt katsotaan Starsin alkukautta, niin ollut läntisessä konferenssissa aika ylivoimainen, omassa divisioonassaan ylivoimainen, muistaakseni 8 pisteellä johtaa divisioonaa kakkosena olevaan St. Louis Bluesiin, ja kaikki on niin kuin mallikkaasti. 20 voittoa, 5 tappiota vaan varsinaisella peliajalla, ja siihen 2 sitten jatkoajalla kautta voittolaukauksilla. Maalinteko on sujunut eniten maaleja NHL 93. YV on sujunut kolmanneksi parasta 24-10. Mutta sitten, kerropa sä Juuso, vaikka ootkin vähän eri mieltä mun kanssa tästä asiasta, niin mikä on se ongelma? Kyllähän se ongelma vähän löytyy sieltä puolustuspäästä ja nimenomaan siitä, että minkälainen se puolustuspään laajuus on. Ja siis tällä hetkellä joukkue on pelannut 4 vierasottelua putkeen, joista 3 Länsi-Kanadassa, ja Länsi-Kanadahan ei ole ollut oikeastaan kenellekään joukkueelle tällä kaudella helppo paikka. Ja Starsi on siellä hävinnyt 2 ottelua varsinaisen pelin jälkeen. Vancouver Canucksin siellä voitti kuitenkin 4-2 varsinaisella. Mutta kuitenkin tuohon 3 otteluun 2 tappioon, niin ei ole ihan tämän kauden Dallas Stars-maista. Joo, tai itse asiassa pieni korjaus, että siis ei ole varsinaisella hävinnyt siellä, vaan Flamesilla hävisi voittolaukauksilla ja Oilersilla jatkoajalla. Mutta, sanoin väärinpäin. Joo, näin mä arvelinkin. Mutta joo, eli siis tavallaan sitä kautta tämä nyt tuli ajankohtaiseksi aiheeksi, niin kun nousi mieleen sitä kautta, että nyt kun tuli näitä tappioitakin tähän, kun niitä tosiaan kokonaisuudessaan on varsinaisilla peliajalla se 5 ja 2 vain siellä sitten jatkoajalla kautta voittolaukauksilla, niin sitä kautta Stars nousi esille. Ja mä sanoisin, että ylipäätään katsotaan niiden 6 viimeistä ottelua, 3 voittoa, 3 tappiota, niin tietenkin jokaiselle joukkueelle tulee näitä heikompia vaiheita, mutta mä lähtisin nyt niin kuin alakertaa perkaamaan enemmänkin sen tulevaisuuden kannalta. Toi Starsin nippu ei mun mielestä ole niin kuin kauhean pudotuspelimäinen, ja mä en ole missään vaiheessa uskonut siihen, vaikka tämä alkukausi runkosarjassa on ollut ihan älyttömän hyvä. Mutta se pudotuspelimenestys, sehän on sitten asia täysin erikseen. Tämä muistetaan monelta menneeltä kausilta, ja mun mielestä siis onhan tuolla hyökkäyspäässä varsinkin laajuutta ja ratkaisuvoimaa tosi paljon, mutta sitten kun mennään tuohon puolustuspäähän, niin mun mielestä toi ei näytä kauhean pudotuspelimaiselta. Ei, eli siinä on isoin ongelma on mun mielestä se, että ykköspakki on tällä hetkellä John Klingberg. Pelaa toista kautta NRissä, ei yhtäkään pudotuspeliottelua koko NHL-uraltaan alla. Pudotuspelit on ihan täysin oma maailmansa. Sitten jos katsotaan muuten alakertaa, niin Johnny Oduya tuo sinne sitä kokemusta. Sillä on Stanley Cup-sormuksia, onko 2 sormessa. Ei tainnut siinä ensimmäisessä tämän dominanssin aikana olla vielä mukana. Mutta siis tuo sitä tarvittavaa kokemusta sinne, mutta sitten taas se, että ei ole mikään alakerran liideri. Sitten kun katsotaan muuten tätä puolustuspäätä, Jordy Penn, Jason Demers, Alex Kolikoski, Jyrki Jokipakka, Patrick Nemeth, Jamie Oliksak, ja sitten Oduya ja Klingberg kaksikko, niin ei toi vaan niin kuin vakuuta. Eli mun mielestä Dallas Stars tarvii tällä hetkellä treidin, koska se on nyt jo, Demers on ollut tässä hetken aikaa pois, niin mun mielestä nyt jo näkynyt niin kuin
tämä alakerran pelaaminen. Esimerkiksi tämä Flames-ottelu, niin ihan totaalinen sulaminen 3. eräs, ja mä katoin sitä peliä, niin se oli ihan karmasevaa katsoa se niiden puolustuspelaaminen. Eli kun sieltä lähtee yksikin mies pois, joka on vähäkään sitä puolustuksen kärkipäätä, niin Stars on heti valtaisissa ongelmissa. On, ja siis se on jopa suoranainen ihme, koska niin kun paljon on liikkunut nyt huhuja vaihtokauppojen suhteen, mutta sitten kun mennään Dallas Starsiin, missä on ihan oikeasti tarve, niin kuin sanotaanko jopa niin kuin toiselle oikein huippupakille tai 3. oikein erinomaiselle pakille, niin ei ole minkäänlaisia huhuja oikeastaan liikenteessä, että Brent Burnsia ja Alex Edleria ollaan niin kuin Dallas Morning Newsin toimesta toivottu Starsiin, mutta niin kuin ei minkäänlaisia huhuja liikenteessä, mikä ihmetyttää mut suuresti. Joo, ja siis se, että jos nyt niin kuin tässä itse lähdetään vähän spekuloimaan asiaa, niin ennen kauden alkua tuossa olikin jo puhetta aika laajasti Pohjois-Amerikassa, että Starsissa tavallaan odotellaan ja katsellaan niin kuin tämä alkukausi ja ensimmäinen puolisko kaudesta, että miltä se pelaaminen kokonaisuudessaan näyttää. Niillä ei ole kiirettä tehdä mitään ratkaisuja. Sen takia varmaan ei niin kuin erityisesti noita spekulaatioita olekaan pyörinyt niin kuin ilmoilla, mutta se, että Colton Sevier, ja mä nostaisin nyt sitten toisena pelaajana Valeri Kuskini, joka on tällä kaudella mun mielestä ollut niin kuin ehkä Starsin pahin alisuorittaja, niin siinä on semmoinen kaksikko, joilla voidaan lähteä kyllä sitten kalastamaan sitä huippupakkia sinne tarpeen tulee. Eli jos ei pelaajasiirtojen takarajalla tapahdu viimeistään jotain, niin mä ihmettelen todella suuresti sitä. Joo, ja silloin ei Stars-organisaatio tule menestymään pudotuspeleissä, se on mun jyrkkä arvio. Mutta Nichushkin, tosi mielenkiintoinen pelaaja, iso venäläinen. Mun mielestä tälläkin hetkellä, vaikka on nyt pelannut miten on pelannut, että ei ole läheskään noussut siihen, mihin on odotettu, niin se vaihtoarvo silti on olemassa siellä. Ja se vaihtoarvo voi olla aika suurikin, koska on kuitenkin iso kaveri, on taitava, on loistava laukaus. Mutta jotenkin siis toi hyökkäyseliitti, mikä Starsilla tällä hetkellä on Jamie Benn, Tyler Seguin, Patrick Sharpe, Jason Spezza, Ales Hemsky, niin onhan tuollaisten miesten takaa niin vaikea nousta sinne ihan ultimaattiselle kärjelle ja kerätä sitä itseluottamusta ja saada onnistumisia. Luulisin, että se on helppo, mutta mä koen sen jotenkin just toistepäin, että siellä on niin paljon sitä tähtivoimaa, että se on itse niin vaikea nousta siihen jalustalle ja alkaa ratkaisemaan niitä pelejä. On se toisaalta, mutta sitten taas kun katsotaan sitä, että miten paljon Stars on tällä kaudella tehnyt maaleja, ja Klimperihän ei siis isosti on ollut mukana, eli 27 pojoa 27 otteluun, mutta jos sitten katsotaan esimerkiksi Alex Kolikoskea, jonka pitäisi olla hyökkäävä kiekollinen puolustaja, niin 2+9 tuohon samaan ottelumäärään on mun mielestä pettymys. Siis Kolikoski saattaisi hyvinkin olla tämmöinen vaihtokappale, jota Stars saattaisi pohtia, että ne siirtäisi sitä, mutta toisaalta Kolikosken sopimus päättyy tähän kauteen, ja mä näkisin, että Kolikoskesta ei kannata ennen pudotuspelejä luopua. Eli todennäköisesti tulevat päästämään sitten kesällä kävelemään kaverin, jos toteavat, että ei jatkosopimuksen arvoinen ole. Joo, mutta sitten taas toisaalta, no joo, ehkä ollaan jopa tästä samaa mieltä. Mä en lähde tuohon Kolikoskeen. En ole tutustunut tapaukseen niinkään paljon, mutta siis Starsin GM Jim Neal on tehnyt loistavaa työtä, että on saanut tällä niin kuin nipun kasaan. Siellä on loistava runko, mutta se on hämäävä nyt, kun ne on pelannut niin loistavasti. Mutta siitä oikeasti, kun miettii, niin ne siis kevään ottelut on niin eri maailma, niin toi ei näytä saattaa nipulta, kokonaisvaltaiselta nipulta, mikä tulisi siellä menestymään. Tämä on nyt vähän samaa toistoa, mutta kun siis ainoa parannuskeino tähän olisi se, että oikeasti hommattaisiin vaikka joku rental-pelaaja jopa sinne alakertaan, joka pystyisi hoitaa hommansa. Joo, ja siis jos nyt katsotaan, Chicago Blackhawks on semmoinen hyvä seura, se on ollut muutenkin tässä meillä tänään aiheena, ja ennen kaikkea sitten se, että on noita Stanley Cupeja kiitettävästi tuossa ottanut, niin jos nyt katsotaan niin kuin maalivahtiosastoa, lähdetään vertailemaan. Antti Niemi, Kari Lehtonen, vs. Corey Crawford. No siinä, jos Corey Crawfordilla voittaa Stanley Cupeja, niin voittaa Antti Niemellä ja Kari Lehtosella, ja Niemisen on jo näyttänytkin. On mun mielestä niin kuin, toi on hieno, hyvä, positiivinen ratkaisu, että niillä on 2 ykkösveskaria, ja jos toinen sulaa, niin se on hyvin epätodennäköistä, että myös sille toiselle kaverille tapahtuisi se sama homma. Sitten jos mennään sinne hyökkäyspäähän, niin siellä on oikeasti, siellä tulee useammasta kentästä niitä tehoja, siellä on taitoa, siellä on monipuolisuutta, eli tässä ollaan mun mielestä ihan samoilla tasoilla, myöskin niin kuin alemman kategorian hyökkääjien osalta. Mutta sitten isoin on tämä puolustus, eli se, että minkä takia Corey Crawford on pystynyt viemään Blackhawksia menestykseen, niin on ollut se, että siellä on Brent Seabrook ja Duncan Keith ja Niklas Hjalmarsson ja jne. Ja nyt kun katsotaan tätä Starsin alakertaa, niin tämä ei riitä. Eli tonne pitäisi ehdottomasti saada se yksi kiekollinen, ja mä sanoisin, että kokenut kiekollinen pelaaja,
jolla on kokemusta ennen kaikkea pudotuspeleistä, ja sen jälkeen mahdollisesti vielä vahvistaa sitä jollain toisella top 6 jätkällä. Se on mun mielipide. On, ja miten se vanha sanonta kuuluukaan, että hyökkäys voittaa pelejä ja puolustusmestaruuksia. Jep. Meidän lähetys nyt oli tältä viikolta tässä. Tässä on vähän hankaluuksia tuottanut nauhoitusvaiheessa se, että mistä viikosta puhutaan. Eli lähetys on tässä lauantaina nauhoitettu poikkeuksellisesti pienen reissun takia. Eli ei sunnuntai maanantaina ole mahdollisuutta podcastia lähteä tekemään, niin nyt mentiin lauantaina. Mutta kai tästä nyt jonkinlainen Juuso tuli. Kyllä me mun mielestä ihan hyvä saatiin aikaiseksi. Ja mikäs tässä lauantai-iltapäivänä mukavampaa kuin rupatella pikkusen NHL:stä. Näin se on. Ja hei, nyt oikeasti tosissaan tänään päästiin ekaa kertaa nyt puhumaan niin kuin aiheesta, jonka lukija oli meille kautta kuuntelija ehdottanut, niin näitä ehdottomasti lisää. Ja ottakaa huomioon nyt sitten se, että meillä on jatkossa tulee myöskin se hashtag, millä voi niin kuin Twitterin kautta kysellä, niin tulee noihin meidän podcast-artikkeleihin mukaan. Eli aina kun podcasti julkaistaan, niin sieltä voitte katsoa sitten, että millä hashtagillä voitte lähestyä Twitterissä. Mutta sitten käy tietenkin Facebook, meidän sivujen kommenttiosio, mikä nyt parhaalta tuntuukin. Kyllä, ja hei, toivottavasti nyt sait kysymykseesi, ehdotukseesi, aiheesesi vähän lisäselkoa meidän kautta. Niin, eli toisin sanoen me ei arvosteta Crawfordia ilmeisesti yhtään sen enempää kuin sinäkään. Eikä tulla luultavasti arvostaa. Todennäköisesti ei. Aika paljon pitää asioiden muuttua. Kyllä. Mutta hei, kiitoksia tästä. Palataan sitten taas jollain viikolla asiaan. sitten kun on sen aika. Eli, ensi viikolla taitaa kuitenkin olla. Niin, tai itse asiassa taitaa mennä sinne maanantain puolelle. Okei. Okay. Joka tapauksessa vähän reippaan viikon päästä mennä. Takaisin tullaan vielä. Joo, tullaan. Ei jäänyt tähän vielä, valitettavasti. Mutta ei mitään, kiitoksia ja palataan. Kiitoksia. Jääkiekkoekspertti.com